Tervetuloa Chill Out Majataloon. Ai terve, en huomaa. Ai terve, en huomannut sua. Ai terve, en huomannut sua. Tänään olen Pawtucketin Chill Out Majatalossa. Ihmismaailmassa lemmikit jätetään hoitoon, kun ihmiset lähtee vuorille lomille, mutta täällä Pawtucketissa kaikki eläimet voivat tulla hiihtämään, laskettelemaan ja pitämään talvesta hauskaa. Vapaan paikassa, jossa on vähemmän säppinää. Täällä Pawtucketissa kaikki eläimet voivat tulla hiihtämään, laskettelemaan ja pitämään... Kuvataan paikassa saa vähemmän poraamista. Hiihtämään, laskettelemaan ja pitämään talvista hauskaa. Oh! Lumienkeli! Kuunnellaan, mitä vakkarilaskettelijoilla on sanottavaa. Mistä te tykkäätte täällä eniten? No, täällä on niinku lunta. Kamu, eikä saa unohtaa lunta! Rinteet houkuttelee kaikenlaisia lemmikkejä, kuten vaikkapa tuon lumipupun. Oi! Wow, näet sä tuota? Pupu seisoo kilpparin vieressä. Kamu, tiedät sä mitä tää meinaa? Kaikki tykkää lasketella. Universumi antoi meille lahjan! Teidän pitää kisata! Kamu, tää on merkki. Eeppinen taisto pupun ja kilpparin välillä. No siis, kai mun on ihan pakko. Universumille ei sanota ei. Paikoillanne! Valmiit! Hep, kaipa. Kliks! Sammuta kameraa! Sun ei tarvitse! Nyt on aika lämmitellä takkatulen ääressä. Kylläpä on lokosat oltavat.